Sä katsot Viini TV:tä Helsingin vastinetta Pohjanmaan Puukkohipalle. Menossa mukana Arto Viini, Piru Koskelo sekä Ilkka Lipi Lipsanen Sire. And the one. Chances ottanut comebackin. Mistä sä löysit tän kaverin? Chances löytyi sitten tosiaan Vihtiläiseltä maatilalta, jonka omistajaksi paljastui Vesa Keskinen. Aulikossa ei ollut kuulia, niin karhunpainiksaan se meni. Mutta nyt Chanceksen agentin kanssa ollaan neuvoteltu sopparit kuntoon ja eiköhän me jatketa ihan vanhoja hyvin kuvia. Vesa Keskinen, se on yllättävää, että se aina se jätkä löytää itsensä medioihin. Se omistaa puolet maaseutu Suomesta. Mikäs meillä on tänään päivän pössissä? Pistetään herkutellen. Meihin otti yhteyttä semmoinen nettikauppa kuin myfriendscorner.com, joka tuo ranskalaisia herkkuja Suomesta, pyörittää 3 leidiä, jotka on Raumalta, 2 heistä on ranskalaisia, 1 suomalainen, ja idiksenä on vaan tuoda edulliseen hintaan ranskalaisia elintarvikkeita Suomeen. Saanko kysyä, mitä sä teet tässä? Mä kuvaan Facebookia varten. Tämä käsittämätöntä. Okei, mä pistän tän nyt pois, joten voidaan jatkaa ihan normiaan. Hyvästellään kanssa tää kamera. Hei, kiva kun katsoitte meitä, hei hei. No niin, siinä näkyy sun suu. Ja lähesty meitä ja sanoi, että haluaisitteko te meitä vähän herkkuja. Ja näissä asioissa Viini TV ei ole ainoastaan halpa, vaan todella ilmanen. Kun kyse on raskalaisista herkuista, niin mehän puffataan. Tämä näyttää nyt niin herkulliset, että mä luulen, että mä tuun mainitsemaan tämän osoitteen ainakin 5 kertaa tämän pikkuklipin aikana. Eli myfriendscorner.com, kuten tuossa ruudussa lukee. Sä tuot myös viiniä ja haluatko kertoa tästä speksiä? En mä jaksa, mä rupean nyt vetämään tätä. Eli mitäs tässä lähetettiin meille? Tässä ei hajuakaan, pistä menemään. Tässä näyttää olevan jotain makkarapötköä. Joku juusto, katsotaan mitä täältä löytyy. Tää on kuin jouluna. Normandialaista camembertia. Mitä täältä? What's behind door number one? Niin katso, pysyks sä et syödä ees? Tsekka tää. Aivan homeessa, se on ranskalaisen laadunta. Oikeestaan se sun sukille. Oi vittu. Ihan saatana hyvä camembertia. Kokeillaan se. Mitä se mennään vingin kanssa? Sitten täällä on Menikö se? Vai onko sillä mennään? Hajuka. Tää on joku Dilection Vionier, Alkon uutuus, halpis pullo, Etelä-Ranskasta. Pistä yhdistää vaan. Toi sitten on hyvä. Haluan näyttää, että tää on niin herkullisen näköistä settiä. Eli täällä on Roonen Alpeelta, ilmeisesti vuohenjuusto. Vähän niinku Chevrolet-stailia. Siis mitä nää tää pikku niinku tämmösiä? No joo, pistä tästä. Okei. Mielenkiintoista. Mitäs tää? Viini pesee mennen tullen. Anteeksi, ruoka pesee mennen tullen viini. Näin päin tällä kertaa. Oikeastaan tällä viinillä ei ole mitään väliä. Onko tää koko ohjelma mitään väliä? Ei täällä ei mitään merkitystä. Testataan se homeen. Hyvä, se on eka viini. Ilkka saa maistaa ton ensimmäisen. Ollaan vessassa lopuilta sitten. No, sitten niin kuin yleensä on. Normandian suuntaan. Eli, oi, kato. Se on sydämen mallinen. Olisiko tää nyt camembert-tyylinen juusto vai mikä? Oikeesti tiedä ranskalaisesta ruoasta hevon vittua. Se vähän rupeaa kuulostaa pitkällä paljastumaan tässä. Että. Mut hyvä on. Katsotaan. myfriendscorner.com. Mä en oikeesti nyt yhtään varma, että pitääks toi homma olla. Kun toi näyttää vähän perustamiselta niinku pre-meiningiltä, jos on vaan oikeesti. Mä en aio maistaa tota. Maistan oikeesti. Pidän hyvänä. Ville maista. Maista. Ota pala viini. Jos mä en halua kuolla yksin. Tän syksyllekin vähän viini. Meni vähän nokan päälle. Mitäs tää makkarapetkan tarina? Ei hajuka. Siis näinhän ne syö siellä Ranskan maassaudellakin näitä nuokkiä. Todellakin. Siis parat makkarathan tulee mun mielestä Lyonin ympäristöstä. Lyon, joka on legendaarinen tällainen gastronomian kehto. Mm. Jossa on muuten maailman parattavin kauppahalli, joka on omistettu itse Paul Bocuselle. Mutta Lyonissahan tapahtui just täällä, että siellä on tää kuuluisa kokki, joka löydettiin sen pakastimessa joku vähän oikeastaan. Kuulisi sen takia. Eikä se ollut Paul Bocuse. Ei, mä uskon. Se oli kuin vanhempi niin old school. Mun maailman romattaa. Jos Bocuse on kuollut. Ei se ole se. Kumminkin kaveri löydettiin omasta pakastimesta niin kuin parin vuoden jälkeen. Hei, mikä tästä on tää? Mä en tiedä. Sä annat näin kaikki häreimmät mulle sitten ihan normaalisti. Näyttää tuolta tomaattilevittää. Maistuit näistä tylpyröitä? Maistuin. Onks hyvä? En mä tiedä. Aika tämmöstä niinku kuivaa herkullista. Haluatko Ville maistaa? Voitte kans samaa pistää tuolla klipin alapuolelle kommenttia. Haluatteko lähde lisää tämmösiä jaksoja vai niitä kebab-pizza-jaksoja? No. Mä harvemmin harrastan täältä tässä ruokaa. Joo, oikeesti. Isot pahoittelut siitä, että tässä puhutaan ruokaisuus koko jakson ajan, mut hei. Tää on ainoa tapa, miten tää voi hoitaa järkevästi. Plus, että tää on vitun kiva. Kokeile tätä ihan läpällä.
Ihan läpä. Lipase kielellä. Nyt ihan vaan tuosta Jacksonin sopparista, niin minkälaisen sopparin nyt sen agentti? Puhutaan siitä sitten, se lähtee nimittäin sun osuudesta. Provence Naapelta, Côte d'Azur, Ranska. Aurinko kuivatut tomaatit, aurinko kukkaöljy. Ihan siis todella peruskaumaa, pantu mozzarellaa sekaan. Eli snadisti tämmöistä niin kuin Italia-vibaa havaittavissa tässä. Ihan siis todella hyvä. Säilyy 48 tuntia avaamisesta, mutta eihän tämmöistä herkkuu voi jättää se nyt siihen asti seisomaan. Niin siis tosiaan... Hän tuli tosiaan matkahuollossa semmoisessa niin styroksipossissa, missä oli niin kuin iso kasa jäitä. Ja... Myfriendscorner.com. Todella tuo nämä kaikki Suomeen. Ja se jotenkin meni mun mielestä silleen, että kun sä tilaat näitä, niin sä et saa niitä seuraavana päivänä himas, vaan ne lähtee yhteiskuljetuksella, jolloin se tulee edullisemmaksi tilaajalle. Ja hintataso ei näyttänyt kauhean pahalta. Meillähän nämä on nyt ilmaisia. Kerrankin jotain saadaan. Sen takia me ei arvosteta tätä ruokaa nyt tarpeeksi, vaan vedetään tää kuin sijaa. Sieltä tulee käsi vaan. Törkeetä. Tuo on aika näykäinen tuo meidän kameramies. Mun pitää mustaa ruokkissa jos. Tuo yleensä on viiniterveparvekkeja pidetään ulkoruokinnassa. Okei. Okay. Mä oon maistanut kaikkea. Todennut viinin keskinkertaiseksi. Juustot todella hyviksi. Ja tota mä en saa maistaa, koska se on aivan homessa. Mikä näistä mun mielestä on kaikkein päräyttävin? No päräyttävin millä tapaa, koska mun mielestä on aika päräyttävin, pitää sukat pyörimään jalassa. Mä dikkasin juustoista tästä, mun mielestä nämä lihat oli tosi hyviä. Tää jää vähän silleen niin kuin keikkumassa, oli vähän semmoinen kuiva kortti. Mä dikkaan itse tästä salamista kaikkein eniten. Ja täytyy, Ville nyökyttelee kanssa. Ja täytyy sanoa, että etenkin jos asuu Helsingin eteläkärkenä tunnetun kuplan ulkopuolella, niin tällaisia Etelä-Euroopan herkkuja niin on aika vaikea saada käsinsä. Eli myfriendscorner.com pystyy toimittamaan sitten ympäri Suomea. Arto siis lupasi ennen klipin aloittamista, että mainitsit ainakin kummat kertaa, 5 kertaa. Nyt sä oot 4 kertaa maininnut. 4 kertaa, okei. Okay. Sitten pitää vielä jossain kohtaa mainita lisää. Mutta mä luulen, että jatketaan mässäilyä. Homma ei lopu ennen kuin tää kaikki on syöty. Okay. Ja tehdään ensi kerralla taas jotain järkevämpää, ehkä juodaan lisää viiniä. Sä sanot aina noin joka klipin lopussa, että ensi kerralla tehdään jotain järkevämpää. Koska saatat oikeesti niin kannat sen lupauksen? Ihmiset, jotka on kattonut tätä ohjelmaa yli 2 kertaa, tietää, että mä valehtelen. Mutta toivottavasti te palaatte silti ruudun ääreen ensi kerralla. Jes, me ei kai tässä midistä, jäädään syömään tänne. Ja kaikki tsekkaa myfriendscorner.com. Mä hoidin sen viidennen. Kiitos. Ja ei muuta kuin jatketaan. Moro. Moi.